Mitä helvettiä? Huutaa vittu konechecki, jos siltä tuntuu. Mennään. Mennään. Saaks sinne tulla foneja katsomaan? Tervetuloa Lepuskiin 026. Tervetuloa Lepuskiin. Me pistetään teit arkuun. Pistoli mulla aina ladattu, vaik mulla täl hetkel drama, silti mä teen money moves, yeah. Jos oot vasikassa, päädyt hakatuks, päädyt tapetuks, sut poltetaan niinku ois sut, yeah. Glocki makaro perettaa, yeah. Älä tuu testaamaan naana, kosket itse on vendetta, yeah. Opsejas varkkaataan. Nää veijat tykkää tulla tänne, koska me ollaan next up. Nää veijat tykkää Lepuskis, koska tääl tapahtuu leffa. Nää veijat alkoo heti stressaa, kun kytät nyt steppaas. Nyt istun putkas miettimäs ketään nextin mä metskaan. Tervetuloa Lepuskiin 026. Tervetuloa Lepuskiin. Me pistetään teit arkuun. Tervetuloa Lepuskiin 026. Tervetuloa Lepuskiin. Me pistetään teit arkuun. Ja käsiä. Käsiä ilmaa kuule. Oli tuolla porukalla siinä ulkona meitä. Me polville.